Oulussa pohdittiin ydinvoimahankkeen tarjoamia mahdollisuuksia. Kunnat ja seurakunnat tavoittelevat suursäästöjä energiasta. Myös taloyhtiöt tarkkailevat lämmönkulutustaan. Hyvää iltaa Pohjois-Suomen uutisista. Elinkeinoelämä havittelee Pyhäjoelle suunnitellusta ydinvoimalahankkeesta potkua myös rakennusviennille. Suururakan tarjoamia mahdollisuuksia pohdittiin tänään Oulussa, kun uusi ydinvoimalavaliokunta aloitti toimintansa. Oulun kauppakamari rohkaisee yrityksiä hankkimaan kannuksia myös ulkomaille tarjottavia urakoita varten. Pyhäjoen ydinvoimalan kotimaisuusasteen uskotaan nousevan rakenteilla olevan Olkiluoto kolmosen osuutta suuremmaksi. Kun puhutaan ydinvoimalan rakentamisesta, tarvitaan tiivistä yhteistyötä, tiiviitä verkostoja, ketä ei tulla hakemaan kotoa. Tässä on isoja mahdollisuuksia. Noin 4000 henkilölle on töitä palvelualoilla, eli sosiaali- ja terveydenalalla, kaupan alalla, palveluissa. Ja toinen 4000 on sitten siellä voimalan rakentamisessa. Jo tällä hetkellä entisen Oulun läänin yritykset toimivat Olkiluoto kolmosen työmaalla. Sieltä on hyviä kokemuksia ja nyt tästä eteenpäin sitten päästään rakentamaan jo vähän lähempänä. Oulussa yksikön avannut Ericsson luottaa langattomien verkkojen kysynnän kasvuun. Verkkolaiteyhtiö Ericsson käynnisti virallisesti toimintansa Oulussa tänään. Oulun tuotekehitysyksikön on tarkoitus työllistää suoraan 40-60 henkilöä. Samoihin tiloihin tulevien yhteistyökumppaneiden välityksellä Ericssonin tavoitteena on työllistää kaikkiaan yli 200 ihmistä. Kyllä uuden tuotekehityskeskuksen perustaminen on aika harvinaista. Ja täällä on olemassa ekosysteemi, joka toimii radioosaamisen ympärillä. Ja se on se ekosysteemi, johon me halutaan tuoda oma panoksemme, samalla hyötyä siitä, mutta samalla myös tarjota sitä omaa osaamistamme Suomen ja Oulun ekosysteemiin. Me ei käytetä alihankkijamallia, vaan todellakin tuodaan partnerit yhdessä samaan tilaan ja heidän kanssa yhdessä yritetään rakentaa uusia tuotteita. Kuhmolainen kulttuurivaikuttaja, kamarineuvos Tuulikki Karjalainen on kuollut. Hän menehtyi eilen ja oli kuollessaan 73-vuotias. Karjalainen teki elämäntyönsä Kuhmon kamarimusiikin parissa. Lisäksi hänellä oli monia kunnallisia, valtakunnallisia ja kansainvälisiä luottamustehtäviä. Ja seuraavaksi keskitymme energiaan ja energian säästöön. Valtion päätös leikata rakennusten energia-avustuksia voi hyydyttää ihmisten intoa siirtyä uusiutuvaan energiaan. Valtio jakaa tänä vuonna käyttöönottoavustusta vain 10 miljoonaa euroa, kun viime vuonna summa oli 30 miljoonaa. Viime vuonna valtion tukirahaa sai parikymmentä prosenttia remontin hinnasta. Tänä vuonna korvaus voi pahimmillaan jäädä alle 10%, sillä korvausanomusten määrän odotetaan kasvavan. Kyllä se ehdottomasti yleisin muoto oli niin kuin suorasta sähkölämmityksestä maalämpöön. Noin 85% tapauksista näistä, mitä mainittiin, oli sellaisia. No meillä viime vuonna 2011 uusiutuvan energian käyttöönottoon avustuksia myönnettiin 85 kappaletta, yhteensä noin 210 000 euroa. Mutta tosiaan rahoja on leikattu. Uskotko sen vaikuttavan? No niin voisi olettaa, että se vaikuttaa, mutta sitä nyt on vähän vaikea vielä spekuloida, että kyselyjähän meillä on kovasti, tässä jatkuvasti, mutta sen sitten aina näkee, kun todellisesti ne hakemukset on sisällä, että silloin me lopullisesti tuossa keväällä näemme sen, että mikä se käytännön tilanne on. Pohjois-Suomen kunnat ja yhteisöt hakevat miljoonien eurojen säästöjä energiankulutuksesta lähivuosina. Säästöihin pyritään erilaisilla teknisillä ja rakenteellisilla ratkaisuilla sekä käyttötapojen muutoksilla. Esimerkiksi Tornion seurakunta säästää huomattavia summia, kun se lämmittää kirkkojaan maalämmöllä. Tornion seurakunta laitettiin maalämmön Karungin puukirkkoon ja Alatornion kivikirkkoon muutama vuosi sitten. Puukirkossa lämpölasku putosi puoleen ja kivikirkossa jopa 70%. Alatornion kirkon lämpöinvestointi tulee maksettua 6 vuodessa, minkä jälkeen seurakunnalle jää yli 20 000 euron säästö kirkon lämmityskuluissa vuodessa. Maalämpö sopii erityisesti korkeisiin rakennuksiin. Nimenomaan sitä
yläpohjaa vasten ei ole sitä tämmöistä sähkölämmitykselle tyypillistä korkeaa lämpötilaa siellä katorajassa. Kirkon penkkien välissä olevilla puhalinkonverttereilla lämpö pidetään alhaalla ihmisten ilona. Maalämpö sopii siis erityisesti kivikirkkoihin. Lämpö kerrostuu ylös niin kuin sen kupoleihin. Ja nyt kun tämä maalämpöjärjestelmä on matalan lämpötilan järjestelmä, niin tämmöistä kerrostumista ei tapahdu. Senaatti Kiinteistöt on aloittanut Kemissä oikeustalon ja virastotalon energiasäästöprojektin. Vastaava projekti alkoi Oulussa muutama vuosi sitten ja tuloksia on syntynyt. No parhaassa kohteessa päästiin ensimmäisenä vuonna yli 18% säästöjä, vielä seuraavanakin tippui sitten yli 6%, että ne on todella kovia lukuja. Virastoissa ja työpaikoilla saadaan säästöjä aikaan esimerkiksi pienentämällä lämmitystä ja ilmastointia yöaikaan ja viikonloppuina. Myös henkilökunta voi pienentää energialaskua ja hiilijalanjälkeä. Kotona tietokone ei jää yöksi päälle, mutta työpaikalla se on hyvin yleistä. Me ollaan inhimillisiä ihmisiä, näinhän siinä usein käy, että silloin kun kotona toimitaan, niin silloin hyvinkin tarkkaan katsotaan sitä, että turhia laitteita ei ole päällä eikä valot pala turhaan, mutta töissä on sitten se muu tekeminen, se työn suorittaminen on tärkeämpi asia. Seurakuntien ja senaattikiinteistöjen lisäksi myös pohjoisen kunnissa on käynnissä useita energiahankkeita, joilla tavoitellaan tuntuvia säästöjä. Nykyaikaisilla energian säätölaitteilla pyritään tahkoamaan rahaa niin taloyhtiöille kuin niitä myyville yrityksillekin. Asuntojen lämmitysjärjestelmissä riittää säädettävää ja uusia ratkaisuja mietitään. Lämmönvahtijärjestelmää toimittava kempeleläinen Econor on kasvamassa asuntokiinteistöjen parissa koko maan kattavaksi osaajaksi. Ylikansallinen Schneider taas operoi laajemmin ja pitkäkestoisemmin isommissa hankkeissa. Me ollaan nyt asennettu noin 170 kohteeseen laitteisto ja toiminta on aloitettu vuonna 2002 ja oikeastaan 2010 vuoteen asti se on toiminut vähän niin kuin semmoisena kokeilumallilla ja tämän vuoden tavoitteena meillä on tehdä Suomen mittakaavassa 1000 kohdetta. Ja säästöä tulee noin paljon, että niin kuin merkki on tullut se 24%, ja Graassaan se oli 6000 mitäs. Eri tahot katsoo kokonaisuutena, ei niin, että investoidaan johonkin niin kuin teknologiseen laitteeseen tai johonkin yksittäiseen komponenttiin tai palveluosaan. Ja sillä niin kuin ostetaan onni sitä kautta ja toivotaan, että asiat etenisivät. Vaan tämä on iso kokonaisuus. Tekniikka on mukana siellä, mutta täytyy muistaa, että siinä on niin kuin pitkäjänteisyys, se, että sitoudutaan kehittämään kumppanuushengessä monen vuoden pituisilla yhteistyöjutuilla, niin sitä kautta se löytyy se kestävä tie. Kovat pakkaset ovat nostaneet energiankulutuksen talven huippulukuihin. 14 000 megawatin kulutusraja ylittyi tänä aamuna. Viime talven ennätykseen on kuitenkin matkaa vielä noin 1000 megawattia. Tämän talven pakkasennätys rikottiin jälleen tänään Kuusamossa. Kiutakönkään pakkaskeskuksessa mitattiin -39,2 astetta. Ja torstain sääkuvamme on ottanut Ritva Jokela. Kuuran kukat koristavat monen muunkin ikkunaa näin pakkasella. Huomiseksi on luvassa jälleen paukkuvia pakkasia. Aamulla on selkeä, pakkasta on 30–40 astetta. Tuuli on heikkoa ja suunnaltaan vaihtelevaa. Iltapäivällä on edelleen selkeää, pakkanen hellittää hieman, mutta pysyttelee 20 ja 30 asteen tuntumassa. Tuuli on heikkoa. Ja tässä vielä paikkakuntakohtaiset sääennusteet. Ja nyt meiltä näkemiin huomiseen.